Huomenta. Mä oon Amu Urhonen. Tässä on Jenni. Huomenta. Joo, meillä on tosiaan tällainen hanke, vammaisuuden vaiettu historia. Me esitellään vähän tätä hanketta ja sitten Jenni kertoo muutamia esimerkkejä siitä, että minkälaisia vammaisia ihmisiä aikanaan on elänyt. Noin. Joo. Eli niin kuin Päivi sanoi, niin meidän rahoitus tulee Koneen säätiöltä. Ja tämän hankkeen tavoitteena, mä kerron näistä tavoitteista kohta vähän lisää, mutta tavoitteena on popularisoida vammaisten ihmisten historiaa uudella tavalla. Aika paljon tutkimusta on jo tehty. Meidän tarkoitus ei ole tehdä uutta tutkimusta, vaan nimenomaan tuoda niin kuin ymmärrettävällä tavalla esiin sitä tutkimusta, jota on jo tehty, koska se voi hyödyttää vammaisten ihmisten oikeuksista asemasta keskustelua nykypäivänäkin. Me ollaan aloitettu syksyllä, eli me ollaan vielä sille aika alussa tätä hankkeeta. Ja meillä on rahoitusta vuoden 19 loppuun asti, mutta meillä on ideana, tai me toivotaan tietysti, että tämä poikisi sitten vähän samantyyppisiä ja ehkä muitakin hankkeita sitten tulevaisuudessa, eli meidän tarkoitus ei ole lopettaa tähän. Me aiotaan tuottaa myöskin sitten kirja- ja nettisivut, jotka on kaikkien käytössä myös tämän hankkeen jälkeen. Meitä on mukana siis Jenni, ja sitten on muita tutkijoita, Riikka Miettinen Tampereen yliopistosta, Reima Välimäki Turun yliopistosta ja Daniel Black Oulun yliopistosta. Eli me ollaan vähän niin kuin myöskin eri puolilta Suomea, ja sitten mä oon tässä hankepäällikkönä. Mä oon myöskin Kynnys ry:n puheenjohtaja, ja Kynnys on tässä yhteistyötahona. Joo. Tämän hankkeen tavoite siis, oikeastaan tämä lähti siitä, kun me ajateltiin, että olisi kiva niin kuin yhdistää jotenkin vammaisten ihmisoikeusliikettä ja historian tutkimusta, koska meillä on kuitenkin samantyyppisiä intressejä. Me halutaan tietää enemmän siitä, minkälaista vammaisten ihmisten elämä on ollut. Ja me haluttiin luoda uusia tapoja popularisoida vammaisten ihmisten historiaa, nimenomaan niin kuin vammaisten ihmisten ja järjestöjen niin kuin omista lähtökohdista, omista näkökulmista. Koska useinhan kun popularisoidaan jotain tiedettä, niin se lähtee niiden tieteilijöiden niin kuin omista näkemyksistä siitä, mikä on tärkeää. Ja se voi erota tosi paljon niin kuin, ei-tutkijoiden näkökulmista. Ja meidän tavoitteena on, että tämä vammaishistoria tulisi enemmän julkiseen keskusteluun ja että sitä voisi hyödyntää yhteiskunnallisessa keskustelussa ja se voi lisätä ihan mielenkiintoista myöskin keskustelua. Ja myöskin meidän tavoitteena on tarkastella sitä, mikä tällaisen yhteistyön merkitys on, kun tällaista nyt ei ole hirveästi aikaisemmin tehty. Niin, se on varmasti yksi tavoite. Ja tavoitteena on myöskin, että me luodaan niin kuin eri toimijoiden välille yhteistyötä, jotta sitten jatkossa tulevaisuudessa se yhteistyö käy jouhevammin. Ja me vähän tiedetään, mitä kukin tekee. Tässä on kuvituksena keskiaikainen apuväline, nimittäin Jötz von Berlingenin rautakäti. Hän siis menetti kätenä. Käsin varten ja käteen taistelussa, mutta jatkoi siitä huolimatta sotilaana. Eli tämä ehkä kertoo myöskin siinä, että välttämättä se vammaisuus ei ollut suinkaan mikään niin kuin loppuelämä, vaan itse asiassa tämä on yksi syy siihen, että minä varten. Meillähän on tätä, niin monet näistä tutkijoista on nimenomaan keskiajan tutkijoita. Ja he ehkä pystyvät tuomaan esiin
sellaisia asioita. Useinhan kun me vammaisten ihmisten historiasta puhutaan, niin puhutaan jotenkin laitoksista ja sellaisista asioista, jotka on ollut olemassa aika lähihistorialta. Niin kun me tarkastellaan, kun se jatkumo on vähän pidempi, mistä Jenni kertookin kohta, niin me huomataan, että itse asiassa on ollut elämää ennen sitä, että silloin käytännöt on ollut toisenlaisia ja että vammaisten ihmisten inkluusio onkin ehkä myöskin historiassa jossain vaiheessa toteutunut. Esimerkiksi tätä ihmistä, tätä sotilasta ei suljettu mihinkään pois, vaan hän sai jatkaa elämäänsä tämän rautakätenä ansiosta. No mitä historian tutkimus on odottanut? Varmaan vähän eri aika monenlaisia asioita, kun tätä tutkitaan monia aikakausia ja muuna. Mutta voidaan sanoa, että tosi olennaisia asioita on ollut sen yksilön elämäntilanne, sukupuoli. Itse asiassa vammaisuushan on määritellyt ihmisiä tosi vähän, koska mitään termiä vammainen, niin tällaista yleistermiä ei edes ole ollut. On ollut aika vaikea. Siis siksihän me keskustellaan koko ajan mekin siinä, että kuka on ollut vammainen. Ei ole ollut tällaista yhtä näitä vammaisuutta. On hirveän keskeinen ollut se, että minkälainen sen ihmisen asema siinä yhteisössä on ollut. Onko sillä ollut yhteisö? Mitkä sen taloudelliset resurssit on ollut? Mitkä sen sosiaaliset resurssit on ollut? Ja niin edelleen. Tämän tyyppiset asiat on ollut paljon merkittävämpiä sen ihmisen elämänkulun kannalta kuin se, että onko se nyt jollakin tavalla vammainen vai ei. Sitten taas 1800-1900-luvulla, kun lääketieteellinen malli ja laitostaminen on yleistynyt, niin tilanne stigma on ehkä sitten ollutkin voimakkaampi monissa tapauksissa. Riippumatta sitten sen ihmisen esimerkiksi perhetaustasta. Ja se, mikä sitten on vammaisuutta, se on kysymys. Mutta se, mikä on oikeastaan ratkaisu, on ollut se, että onko ikään kuin pystynyt toteuttamaan niitä oman sosiaalisen aseman määrittelemiä odotuksia. Että esimerkiksi jos on vaikka ollut sotilas, onko pystynyt edelleen toimimaan sotilaana, vaikka on vammainen, niin se on ollut se kysymys, eikä niinkään se, että onko sulla kättä vai ei. Tai että jos on ollut kuninkaallinen, onko pystynyt toimimaan kuninkaallisena, tai jos on ollut maanviljelijä, onko pystynyt viljelemään maata ja niin edelleen. Se on ollut olennaisempaa. Mutta Jenni voi jatkaa tästä, eikö niin? Joo, mä jatkan tästä. Mä voisin vielä esimerkkinä sanoa pari sanaa tästä kuvasta, minkä näette tässä taululla. Tämä kuva on pätkä yhdestä ihmeparannemiskertomuksesta. Ja tämäkin omalta osaltaan alleviivaa itse asiassa sitä, mitä Amo just sanoi tämän sosiaalisen aseman merkityksestä. Tämä kertoo tällaisesta nuoresta miehestä, joka oli kankaantekijän oppipoika Pariisissa 1200-luvun lopulla. Hän oli ihan todellinen henkilö. Ja hänen jalkaansa tuli jonkinlainen sairaus, jonka laadusta me ei sen tarkemmin tiedetä. Mutta vuosikausien ajan hän siitä huolimatta jatkoi tämän kankaantekijän oppipoikana. Eli vasta siinä vaiheessa, kun hänen sairautensa meni siihen tilaan, että hän ei pystynyt lainkaan liikkumaan, niin siitä tuli ongelma ja sille alettiin hakea varsin tarmokkaasti parannuskeinoa. Mutta siihen asti hän jatkoi siinä samassa työssä, mihin hän oli niin sanotusti terveenä päätynyt. Eli jälleen kerran esimerkki siitä, että tällaisen sosiaalisen ympäristön vaikutus on ollut hirveän suuri. Ja myöskin se, että hänellä ylipäätänsä oli se työpaikka. Koska näissä historiallisten esimerkkien tapauksissa kaksi asiaa itse asiassa nousee tämän sosiaalisen ympyrän oheen merkittäviksi tekijöiksi ihmisen inkluusion kannalta. Ja ne on ehkä ei niin yllättävästikään raha ja koulutus. Eli
ylipäätänsä myös menneinä vuosisatoina se, että on ollut mahdollisuus jonkinlaiseen kouluttautumiseen ja omien vahvuuksien kehittämiseen, sitä kautta myös toimeentuloon ja asemaan oman sosiaalisen yhteisön jäsenenä, on ollut aivan ratkaiseva merkittävä sille, että millaiseksi ihmisen elämänkulku on muodostunut, oli hänellä sitten jonkinlainen vamma tai ei. Tarkoituksena tässä nyt on esitellä teille muutama tapaus, ihan oikea ennen vanhaan elänyt ihminen, ja sitten puhua näistä asioista vähän tarkemmin näiden esimerkkitapausten kautta. Koska me puhutaan nyt rahasta ja koulutuksesta, niin nämä esimerkit on, voisin sanoa, aika elitistisiä ja miehisiä, mutta se ei liity sinänsä vammaisuuden historiaan, vaan sosiaalihistoriaan ihan yleensä. Eli kun puhutaan esimodernista ajasta ennen 1800-1900-lukuja, niin se sosiaalinen asema, taloudellinen tilanne on ollut kauhean määrittävä tekijä ihan kaikkien ihmisten mahdollisuuksien kannalta. Varhaisin ja ensimmäinen esimerkki meillä tässä on tämmöinen Hermann von Reichenau-niminen henkilö, joka eli 1000-luvulla. Hänet tunnetaan myös tämmöisellä liikanimellä kuin Hermannus Contractus. Contractus on latinankielinen sana, joka tarkoittaa, että sillä viitataan yleensä jollain tavalla liikuntavammaiseen ihmiseen. Tämä Hermannus on nykyiselle katoliselle kirkollekin merkittävä henkilö sen takia, että hänet julistettiin autuaaksi 1863. Eli hän on jonkinlainen, sanotaan nyt vähän alemman kategorian pyhimys nykyiselle katoliselle kirkolle. Hermannus tosiaan syntyi vuonna 1013 Altshausenin kreivin pojaksi. Hänellä oli jonkinlainen synnynnäinen liikuntavamma. Nykytutkimuksen mukaan hänellä olisi ollut spinaalinen lihasatrofia, aiemmin ajateltu, että hänellä oli CP-vamma tai spinaan bifida. Me ei voida mitenkään tietää, mikä hänen diagnoosinsa oikeasti oli, ja sillä ei oikeasti ole myöskään mitään merkitystä. Eli tämä keskustelu on ennemminkin esimerkki siitä, että nykyajan ihmisille on kauhean tärkeää löytää diagnooseja, sekä nykyään että ennen vanhaan eläneille ihmisille, ja määritellä heitä sen kautta. Mutta tämmöisiä diagnooseja ei todellakaan tunnettu 1000-luvulla, eikä sillä ollut niille ihmisille mitään merkitystä. No 7-vuotiaana sitten Hermannuksen vanhemmat lähetti hänet paikalliseen benediktinelaisluostariin, tämmöiseen oikein isoon ja kukoistavaan ja varakkaaseen luostariin. Tämä ei ollut mikään lapsen hylkäystapa, vaan se oli ennemminkin vanhemmille tämmöinen strategia saada pojallensa koulutus ja tulevaisuus. Ja näinhän sitten tapahtukin. Hermannuksesta tuli yksi oman aikansa merkittävimpiä tiedemiehiä. Hänestä tuli sekä säveltäjä, musiikkitieteilijä, matemaatikko, tähtitieteilijä, runoilija että kronikoitsija. Ja hän kirjoitti tämmöisen pitkään erittäin paljon luetun maailman kronikan, eli maailman selityksen. Eli hänen merkityksensä tämän ajan tieteelliselle yhteisölle oli aivan mittava. Ja hän on sen takia aivan erinomainen esimerkki mielestäni siitä, että mihin jo 1000-luvulla ihminen saattoi päästä varsin vaikeastakin vammasta huolimatta, jos hänellä oli siihen mahdollisuudet, taloudelliset, sosiaaliset resurssit. Totta kai hän oli poikkeusyksilö myöskin ihan älykkyytensä ja siinä mielessä pystyvyytensä ansiosta. Mutta hän on joka tapauksessa varsin kuvaava ja näitä varhaisimpia tämän tapaisia esimerkkejä, mitä meillä on. No meidän toinen esimerkki on sitten paria sataa vuotta myöhemmältä ajalta, 1300-luvulla elänyt Francesco Landini. Hänet taas tunnetaan kahdella liikanimellä, Francesco il Cieco, eli Francesco sokea, tai sitten Francesco organista, eli Francesco urkuri. Hän oli firenzeläinen 1300-luvulla elänyt urkuri, muusikko ja säveltäjä. Hänen taustastaan ei tiedetä kovin paljon, mutta me tiedetään, että hän sokeutui lapsena isorokon seurauksena. Ja sen jälkeen hän sai koulutusta lukuisissa eri musiikki-instrumenteissa, kuten luutussa, huilussa ja sitten lopulta urkujen soitossa. Hänestä tuli oman aikansa, eli 1300-luvun italialaisen renessanssin merkittävin säveltäjä. Hän oli ystävä monien renessanssiajan merkittävimpien tiedemiesten humanistien, kuten Francesco Petrarcan kanssa, joka on näitä Italian runouden ja kirjallisuuden isiä ja yksi kuuluisimpia humanistiajan vaikuttajia. Hän sävelsi muun muassa kolmanneksen kaikesta meidän tuntemasta 1300-luvun toskanalaisesta renessanssimusiikista ja oli aikamoinen kuuluisuus itse asiassa siinä omassa yhteisössänsä. Hän on kiinnostava tapaus
paitsi siinä mielessä, että hänelläkin oli tämä tausta ja mahdollisuus tämmöiseen omien lahjojensa käyttämiseen, myös siksi, että hänen ei tiedetä oikeastaan viitanneen omaa sokeutensa juuri lainkaan, mutta sen sijaan muut hänen aikakaudensa kirjoittajat, jotka hänestä puhui ja hänen taitojaan ylistivät, hirveän usein olivat sitä mieltä, että nimenomaan hänen sokeutensa oli se syy siihen, minkä takia hänen sitten muut aistinsa olivat niin herkät ja miksi hän oli niin taitava muusikko. Ja tämä stereotypia hän on elänyt ihan näihin päiviin asti, eli sillä on tosi pitkät juuret. Mutta toisaalta tässä on näissä historiallisissa esimerkkeissä on aina se toinenkin puoli, eli Francesco Landini on esimerkki siitä, että vaikka oli olemassa tämmöinen stereotypia, niin se johti siihen, että monia sokeita nuoria ja lapsia, jos he olivat siis korkeammasta yhteiskuntaluokasta, nimenomaan kannustettiin musiikin saralle, myöskin runouden saralla. Ja aika monesta heistä tuli muun muassa tässä renessanssi-Italiassa hyvin merkittäviä taiteilijoita. Eli tässä vaiheessa tämmöinen stereotypia on sitten saattanut kuitenkin myös toimia näiden ihmisten eduksi. Tämmöinen stereotypia siitä, että on suuri taiteilija, joka voittaa fyysiset haasteensa, sehän on elänyt meillä kanssa hirveän vahvasti. Ja nykyään on tietysti enempi haitallinen, kulttuurillinen tämmöinen kerrostuma kuin ennen. Beethoven on varmaan tästä kuuluisin esimerkki, miten hän voitti kuuroutensa ja siitä huolimatta sävelsi mahtavaa musiikkia. Mutta tosiaan näillä on hirveän pitkät perinteet tämän tyyppisillä näkemyksillä. Kolmas tämmöinen esimerkkitapaus, mikä meillä tässä on, on paljon myöhempi henkilö. Hän on englantilainen taloustieteilijä, Cambridgen yliopiston professori ja parlamentin jäsen Henry Fawcett. Hän syntyi 1833 ja kuoli 1884. Hän on kans mainio esimerkki siitä, miten jonkun fyysisen vamman, jälleen tässä tapauksessa sokeuden merkitystä on myöhemmin jonkun ihmisen elämään, niin kuin tavallaan aika keinotekoisestikin liitetty. Henry Fawcett kyllä sokeutui metsästysonnettomuudessa 25-vuotiaana, mutta se ei sen kummemmin vaikuttanut hänen elämänkulkuunsa. Hän oli myös eräänlainen poikkeusyksilö, erittäin älykäs ja aikaansaava ja myös suosittu henkilö. Ja hänestä tosiaan tuli sekä tieteen että politiikan parissa yksi Englannin 1800-luvun merkkihenkilöitä. Hänen jälkimaineeseensa liittyy myös vahvasti se, että hän meni naimisiin tämmöisen henkilön kuin Millicent Garrett Fawcettin kanssa, joka oli merkittävimpiä naisten äänioikeustaisteluliikkeen esikuvia, keulahahmoja omasta aikanaan. Ja hän saikin tämmöisen Dame-arvonimen sitten myöhemmässä elämässään sen takia. Henry Fawcettin ei myöskään tiedetä koskaan missään omissa puheenvuoroissaan tai kertoessaan itsestään maininneen tätä omaa sokeuttaan tai pitäneen sitä minkäänlaisena isona tekijänä hänen elämässään. Mutta viktoriaanisen aikakauden tämmöistä sentimentaalisuutta rakastava suuri yleisö sen sijaan kunnostautui tässä mitä suurimmassa määrin. Tässä kalvolla meillä on maalaus Henry Fawcettista ja hänen vaimostaan, joka kyllä toimi hänen sihteerinään. Ja tämä kuva on, voisi sanoa, aika melodramaattinen siinä, miten se esittää tämän avioliiton. Tämän vaimon tällaisena huolehtivana, eteerisen näköisenä naisena, joka ojentaa tai pitelee miehensä puolesta tämmöistä tekstipaperia kädessään. Vaikka me tiedetään todellisuudesta, että näillä oli hyvin tämmöinen toverillinen ja tasa-arvoinen avioliitto, jopa 1800-luvun mittapuilla. Tämän Henry Fawcettin kuoleman jälkeen moni ihminen kirjoitti hänestä biografioita. Hänen vaimonsa biografiassa tästä sokeudesta ei myöskään tehdä minkäänlaista numeroa, mutta sen sijaan muut aikalaiset jälleen kerran loivat tämmöistä suurta tarinaa siitä, miten traagisuudesta siirryttiin suuriin voittoihin ja miten hänen järkensä ja älynsä valo loisti tästä silmien pimeydestä huolimatta ja niin eteenpäin. Tämmöinen englantilainen tutkija Martha Stoddard Holmes, joka on hänestä paljon kirjoittanut, onkin sanonut, että Henry Fawcett on aivan malliesimerkki siitä, että miten ihmisen potentiaali voi tulla täyteen käyttöönsä mistä hyvänsä fyysisestä tilasta huolimatta, jos hänelle annetaan siihen mahdollisuudet. Mutta sen sijaan suuri englantilainen yleisö edelleenkin puhuu Henry Fawcettista tämän viktoriaanisen sentimentaalisuuden kautta. Eli tässä nähdään, miten ihmisen elämän kulku saattaa jäädä ihan kakkoseksi sille, minkälainen tarina hänestä on haluttu luoda. No entä sitten ne tavalliset ihmiset? Nyt meillä on ollut tässä esimerkkejä varsin poikkeuksellisista yksilöistä ihan sen takia, mikä heidän taustansa ja heidän
kapasiteettinsa ja mahdollisuutensa on ollut. Silloin kun me puhutaan varsinkin ajasta ennen 1700-1800-lukua ja varsinkin kun puhutaan keskiajasta, niin niin sanottujen tavallisten ihmisten elämänkulusta on aika haastavaa saada tietoa. Ennen tuommoista 1500-lukua meillä ei juurikaan ole minkäänlaisia päiväkirjoja tai mitään tämmöistä materiaalia, missä ihmiset itse miettisivät tai kertoisivat omista kokemuksistaan. Mä olen itse tutkinut keskiaikaisia ihmekertomuksia ja sitä, mitä nämä ihmeparannemiset itse asiassa kertoo vammaisten ihmisten elämästä ennen sitä heidän parannemistaansa. Ja meillä on tässä nyt yksi esimerkki tällaisesta ihmeparannemisen päähenkilöstä, joka on tavallinen ihminen, joka on nainen. Hänkin sattuu olemaan sokea, mutta sille ei nyt ole oikeastaan tälle meidän tämän hetken keskustelulle suurta merkitystä. Samat mekanismit on kyllä pätenyt kaikenlaisiin fyysisiin vammoihin. Tämä meidän viimeinen esimerkki henkilö on nimeltään Lucia Ruimilli, niminen nainen. Hän eli 1200-luvulla Pariisin lähellä Saint-Denis-nimisessä kylässä. Hän oli kans ihan oikea ihminen, sen me tiedämme. Hänestä on säilynyt sit myöhempiä dokumentteja, mistä se tiedetään. Hän oli sokea nuorena aikuisena useiden vuosien ajan, ja hän sai sinä aikana monia lapsia aviomiehensä kanssa. Hän myöhemmin, kun hän kertoi tästä sittemmin kokemastaan ihmeparannemisesta, kertoi, samoin kuin hänen naapurit kertoi, että hän hoiti näitä lapsia sen, minkä pystyi, hänen miehensä ja hänen tyttärensä auttoivat häntä sitten niissä asioissa, mihin hän ei pystynyt. Eli aika tämmöinen, niin kuin voisi kuvitellakin asioiden menneen. Tällä perheellä oli jonkin verran ongelmia. Näissä myöhemmissä dokumenteissa tämä Lucia kyllä sanoo, että hän toisinaan suri tilannettaan. Mutta se johtui ennen kaikkea siitä, että tämän perheen taloudellinen tilanne ei ollut kauhean häävi. He eivät olleet mitään kerjäläisiä, mutta he olivat semmoista alempaa työväestöä, sanotaan vaikka näin. Ja tämän vuoksi tämän Lucian tytär, vanhin tytär, oli se, joka sitten auttoi äitiänsä, toimi hänen oppaanansa, toimi hänen avustajanansa kaikissa askareissa. Ja sen näiden myöhempien dokumenttien perusteella selvästikin vaivasi tätä tämän tyttären äitiä, eli Luciaa. Eli tässä on jälleen kerran esimerkki siitä, että se resurssien määrä, avun saamisen määrä ja se, mistä se tulee ja miten se tarjotaan, niin se on ollut jo 1200-luvulla merkittävä tekijä näiden ihmisten kokemukselle omasta elämästään, omasta vammastaan. Mutta se, että tällä Lucialla tai hänen kaltaisillaan ihmisillä oli joku fyysinen vamma, ei myöskään näiden tavallisten ihmisten kohdalla välttämättä ollut mikään este heidän inkluusiolle siinä omassa yhteisössä. Lucia toimi niin kuin kuka tahansa oman aikansa perheenäiti, ja meillä on paljon vastaavia esimerkkejä ihmisistä, jotka toimii niin sanotusti ihan tavallisissa ammateissa, pyörittää ihan tavallista arkea, työtä ja perhettä. No niin, kiitoksia. Tämä oli meidän esitys, mutta tässä on ilmeisesti vielä hetki aikaa kysymyksille. Tai kommenteille, jos teillä on jotain. Ja meihin nyt voi tosiaan nyt vielä ihan ekassa kalvossa näkyy meidän hankkeen verkkosivujen osoite, vammaishistoria.fi, loogisesti. Niin, sieltä voi katsoa, sinne päivittyy koko ajan blogia ja muuta tietoa meidän hankkeesta. Sieltä voi käydä katsomatta ja sieltä löytyy myös sitten yhteystiedot, joihin voi ottaa yhteyttä, jos kiinnostaa tehdä esimerkiksi meidän kanssa yhteistyötä. Täällä on varmaan paljon ihmisiä, joiden kanssa meidän voisi kiinnostaa yhteistyö. Joo, kiitoksia. Taputetaan tässä vaiheessa, kun se on aivan erinomainen. Kiitos.